Tervetuloa Oksaharjun osavuosi jatkoille. Täällä minä ja Oksaharjun Jukka niin katsotaan, että mitä Q1 jälkeen pörssiyhtiölle kuuluu ja nimenomaan Suomi-fokuksella. Jukka, osaatko sä kertoa nyt sellainen lyhkäisesti, että mitä siellä Q1 nyt oikeastaan on tapahtunut? Että onko syytä huolestua vai onko syytä juhlaa? No kyllä nyt on syytä olla aiempaa tarkempi yhtiövalinnoissa ja myös maantieteellisissä valinnoissa. Että tässä on vähän niin kuin kaistat mennyt kahteen eri suuntaan alkuvuoden aikana ja pari uutta mörköäkin on makrotalouteen ilmestynyt. Ja tässä kun katsoo nyt kevään alkukesän kurssikäyriä, niin tämähän on valahtanut jo pakkaslukemille tämän vuoden tuotto Helsingissä. Että lähestymme median suosimaa kriittistä 10 000 pisteen rajaa, että ehkä tässä kohta taas joku klikkiotsikko nähdään, että mennäänkö raja alapuolella käymään, mutta kaikkinensa niin ei ole niin seesteistä ollut kuin saattoi vielä alkuvuonna kuvitella. Mikä siinä on, että Helsingin pörssi on tällainen valahtanut, kun kumminkin maailmalla niin tuntuu, että indeksit rallattelee ylöspäin, että tuolla on Saksassa, Euroopassa kumminkin ollaan niin 13 pinnaa tämän vuoden aikana ja Nasdaq-indeksinikin 20 pinnaa ja SP500 8 pinnaa, niin mistä tämä johtuu tämä tämmöinen ero tänne niin kuin Suomeen ja muuhun maailmaan verrattuna? No, tämä on kyllä äärimmäisen hyvä kysymys, että tänä vuonna tosiaan maantieteestä riippuen niin indeksit on mennyt täysin eri lailla. Helsinki -6% alaspäin, niin kuin sanoin. Toki osinkotuotot pikkusen lieventää tuota iskua, että ollaan osinkoineen lähellä +/- osaltaan kyllä jenkkiteknologiayhtiöt, nehän kärsivät 21 vuoden syksystä alkaen, kun korot nousivat, inflaatio nousi ja ikään kuin arvostuskertoimet, joita sijoittajat sallivat näille nopean kasvun ja pitkäjänteisen kasvun yhtiöille, niin tulivat alaspäin, että siellä on taustalla lyhyillä ja keskipitkillä aikajänteillä selvästi rivakampaa kurssilaskua kuin Helsingissä näimme, ja ne on tänä vuonna rekyylinä tullut takaisinpäin, mutta ehkä se mielenkiintoisin on se, että vaikka Saksan markkina, niin taisi se viikkoisesti tehdä kaikkien aikojen huipun, ihan siis indeksitasolla all time high. Et siinä mielessä Helsinki kyntää 10 000 pinnan molemmin puoli indeksitasolla, niin se on hyvä kysymysmerkki, että onko siinä jotain reunamarkkinariskiä vai ei. No, kohta katsotaan tuloksia, niin kyllä siellä myös yhtiökohtaisesti niin monella trendi on kääntynyt alaspäin. Mainitsit tuossa ne Q1 möröt, niin onko niitä nyt muita, että tässä on paljon kaikennäköistä, on velkakattokriisiä ja on orastavaa pankkikriisiä ollut, niin onko tässä jotain muuta, että jatkuuko lista vielä näidenkin lisäksi? No joo, tässä oikeastaan ne kaksi kevään mörköä tulikin mainittua, että onhan tämä koko 2020-luku ollut, että joka kulman takaa on tullut epämieluisa yllätys, että ensin pandemia ja sitten nouseva inflaatio ja Putinin hyökkäyssota, Venäjän hyökkäyssota Ukrainaan, nousevat korot. Ja nyt tosiaan tämän vuoden maalis-huhtikuussa on puhuttu paljon siitä, että Yhdysvalloissa pankkisektori ei täysin kestänyt korkojen nousua, eli pankin oma sijoitustoiminta ei kestänyt markkina-arvojen laskua korkopapereissa, pitkissä lainapapereissa, kun korot nousivat ja asiakkaat halusivat nostaa talletuksia. Ja tämähän levisi sitten myös maalis-huhtikuussa Eurooppaan sveitsiläispankin tapahtuman kautta. Ja ehkä osaltaan tämä on hieman rauhoittunut, tämä pankkikriisikeskustelu. Se on tietyllä lailla hallinnassa, mutta nyt toinen mörkö huhti-toukokuussa varmaan menee kesäkuun puolelle tämä keskustelu on Yhdysvaltain velkakatto, eli kyse on siitä paljonko Yhdysvaltain julkishallinto saa laskea liikkeelle uusia lainapapereita. Ja tämä on niin kuin tietyllä lailla niin kuin tyhmäkin kriisi, koska se on niin kuin täysin vapaaehtoinen. Et siinä missä me oltiin 2010-luvulla eurokriisissä, kun ennen kaikkea Etelä-Euroopan valtiot eivät saaneet siedettävillä ehdoilla markkinoilta uutta lainarahaa, niin Yhdysvalloillahan ei ole mitään ongelmaa tai ei olisi mitään ongelmaa laskea liikkeelle järkevillä ehdoilla ja korkotasolla velkakirjoja, mutta siellä on sitten lakiin kirjattu sääntö, että poliitikkojen pitää yhteisesti kongressissa kulloinkin nostaa sitä velkakattoa paljonko valtiolla saa velkakirjoja olla liikenteessä, ja nyt siinä on poliittinen debatti siitä, että ehditäänkö nostaa velkakattoa ennen kuin laskennallisesti rahat loppuvat, ja jos sitten rahat loppuvat, niin varmaan mentäisiin siihen, että siellä priorisoidaan lainan korkojen maksua, ehkä lainojen niin kuin takaisinmaksua, ja kenties viivästytetään julkishallinnon palkkojen ja eläkkeiden maksua esimerkkinä, että ei tässä niin kuin jenkkien maksuhäiriö tai puhumattakaan konkurssista, niin ei kai vapaaehtoisesti maailman suurin talous itseään semmoiseen aja, että on niin kuin tärkeää ymmärtää tämä ero eurokriisin ja jenkkien velkakattokriisin välillä, ja tässähän tietenkin on sisäpolitiikassa taustalla myös se, että ensi vuonna Jenkeissä tulee presidentinvaalit, ja siinä on vastapuolella tai haastajapuolella tietty intressi jo tällä hetkellä saada Bidenin hallinto näyttämään kaikki rahat tuhlanneelta, ja
viedä ikään kuin semmoista viestiä myös heidän kansalaisilleen. Mutta kaikkinensa niin sijoittajan pitää ymmärtää ero tämän eurooppalaisen valtionvelkakriisin välillä, missä aidosti sijoittajien markkinoiden luottamus lainottaa näitä valtioita kärsi kolauksen, ja taas Yhdysvalloissa, missä kyse on sisäpolitiikasta, kyllä markkinoilta lainarahaa heille annettaisiin. Ja saa nähdä, että meneekö tämä laskennallinen velkakatto rikki ennen tai saadaanko velkakattoa nostettua ennen vai jälkeen sen, kun laskennallisesti rahat loppuvat, mutta mun on todella vaikea nähdä mitään muuta skenaariota kuin se, että velkakattoa nostetaan sisäpoliittisen väännön jälkeen ja markkina tietyllä lailla rauhoittuu. Mutta tähän monologiin loppukaneettina, niin kyllä tämän kevään erilaiset pankkisektorin orastavat häiriöt ja velkakattokeskustelut ja muut niin ovat varmasti jonkin verran vaikuttaneet talouden aktiviteettiin ja tämmöiseen riskinottohalukkuuteen, investointien käynnistymiseen, kun samaan aikaan tässä muutenkin markkinoilla korkotaso on noussut ja heikentää niin kuin sekä kotitalouksien loppukäyttäjien ostovoimaa, elintasoa, mutta myös nostaa investointien käynnistymiskynnystä rahoituskustannusten nousun kautta. Tähän kohtaan ei tarvittaisi tämän tyyppistä debattia. No ennen Q1-tuloskautta, kun pidettiin täällä Oksaharju Etkoja, niin silloin ainakin posareita oli tullut niin kuin aika lailla, muutamia, ja tosiaan nyt on ehkä niin kuin negatiivisten tulosvaroitteen lista niin hieman pidentynyt. Joo, se on juuri näin, eli negatiivista näkymää on annettu sekä osavuosikatsauksen yhteydessä että sitten osittain katsauksen ulkopuolella eri tiedotteena. Ja ennen kaikkea mä kohdistaisin metsäteollisuuden sektoriin, joka nyt ei ole nykyään enää pelkkää metsäteollisuutta, vaan myös uusiutuvaa bioteollisuutta ja energiateollisuutta. Mutta kaikkinensa niin tämä korkojen nousu ja loppukäyttäjien heikentyvä kysyntä, niin se alkaa näkyä nyt näissä niin kuin teollisuuden yhtiöissä sitä kautta, että ehkä niin kuin yksinkertaistaen me oltiin vielä pari vuotta sitten lainausmerkeissä unelmien maailmassa, missä korkotaso oli 0 tai negatiivinen ja inflaatio oli 0 tai 1% ja velkaa sai ja valtiot velkaantui, keskuspankit elvytti. Ja kaikki nämä fundamentit ovat kääntyneet viimeisen reilun vuoden aikana päälaelle, eli korot on 15 vuoden huipussa, inflaatio 40 vuoden huipussa ja keskuspankki ei enää elvytä samaan tahtiin. Ja no, Suomessa käydään nyt hallitusneuvotteluja, että mitään ohjelmaahan tässä ei vielä ole ainakaan julkituotu tulevalle hallituskaudelle, mutta todennäköisimmin se velkaantuminen ei samassa mitassa jatku täällä kotimarkkinoilla. Niin kyllä tämä alkaa näkyy on se sitten pakkausmateriaalin kysynnässä tai missä vaan, niin se, että loppukäyttäjillä on ne yksittäisiä kuluttajia, kotitalouksia, mitä vaan, niin se kysyntä ei enää ole samanlaista kuin aiemmin. Ja metsäsektoriin se on nyt osunut ja aika näyttää, että tuleeko sitten konepajasektoriin esimerkkinä tai metallisektoriin, mihin sitten juonteet yltävätkään, mutta trendi on selvästi muuttunut ja ehkä osittain katsoo Helsingin pörssin tätä maalis-huhti-toukokuun käppyrää ja vuoden alusta miinukselle kääntynyttä kurssikehitystä, niin tämä heijastelee kyllä sitä, että epävarmuus on kasvanut. Viimeis kun tehtiin Etko-video, niin silloin muistaakseni videon nimi oli, että tilaa positiivisille yllätyksille. Onko niitä negatiivisia yllätyksiä sitten tullut odotettua enemmän vai mistä tämä epävarmuus oikein johtuu? No joo, siis on saatu Etko-videossa visioituja positiivisia yllätyksiä, esimerkkinä konepajasektori ja pankkisektori, jota silloin erityisesti uumoiltiin, niin käytännössä merkittävää tulosparannusta vuotta aiemmasta, ja vaikka se oli tiedossa, että näin saattaa käydä, niin vielä ennusteet ylittävääkin tulosparannusta näillä sektoreilla, mutta on nähty myös negatiivista puolta. Metsäsektori tuli mainittua yhtenä esimerkkinä. Ehkä kaikista kuvaavinta on se, että kun Helsingin pörssin 25 suurinta yhtiötä laittaa tarkasteluun, miten liikevaihto kehittyi tammi-maaliskuussa vuotta aiemmasta ja miten liikevoitto, on se sitten oikaistu tai vertailukelpoinen, niin jos ottaa ihan sen keskimmäisen yhtiön, 13 yhtiön, mikä niin kuin mediaaniksi asettuu, niin sekä liikevaihto että liikevoitto kasvoi 9% aiemmasta. Mutta eihän tämmöistä yhtiötä, niin kuin yksittäinen yhtiö löytyy 25, jolla asia on näin mennyt, mutta käytännössä yhtiöt paransivat yleensä 10% tai sitten tulos tuli alas 10% tai vähintään niin kuin kaksinumeroisen prosenttiluvun. Että se kehitys on hajaantunut erittäin merkittävästi ja se, minkä takia indeksi ei ole nyt kehittynyt kovin hyvin keväällä, johtuu mun nähdäkseni siitä, että vaikkapa pankkisektori, missä nähtiin 30, jopa yli 30% tulosparannuksia, okei, tulos paranee, osingonmaksupotentiaali paranee, mutta samaan aikaan, mitä nyt ollaan käyty läpi pankkisektorin orastavaa kriisiä, velkakattokeskustelua, niin ne arvostuskertoimet, on se PE-lukua tai osinkotuottoa, niin ne on tullut alaspäin, mitä sijoittajat sallii, eli riskiä nähdään siinä, että onko tuloskasvu kestävää, onko tulostaso ylipäätään kestävää, eli niitä sektoreita, joissa tulos oikeasti parani liiketoiminnan tasolla, niin tuloskertoimien sulaminen vei sen kurssinousun
mahdollisuuden, ja taas sitten kuluttajien lompakoista riippuvaiset yhtiöt, nyt esimerkkinä heitän vaikka Tokmannin ja Keskon ja YIT niin kuin asuntorakentamisen puolelta. Tokmanni ja Kesko niin kuin selvästi tulos alas vuotta aiemmasta, ja YIT taisi ihan sanasta sanaan sanoa, että asuntojen kysyntä on niin kuin historiallisen tai ennennäkemättömän alhaisella tasolla, suunnilleen niin kuin näillä sanankäänteillä. Niin tämä on hyvin, hyvin kahtia jakautunut, ja nyt hyvin keskeistä on se, että saadaan tämä pankkisektorin, valtiontalouksien ja rahoitussektorin kriisi rauhoittumaan, ja osaltaan sitten myös keskuspankkitoimissa on pakko nähdä kesän aikana se, että korkotasoa ei enää hilattaisi ylöspäin, vaan ensin vakaannutettaisiin tämä niin kuin nykyinen taso, ja sitten loppuvuonna kenties piirrettäisiin jo elvyttävämmän linjan ja politiikan paluuta rahapolitiikkaa, eli voiko korkotaso lähteä laskemaan niin kuin tämän vuoden lopussa tai ensi vuoden alussa, ja tässäkin varmaan nähdään Yhdysvalloissa korot lienevät jo nyt huipussaan tässä syklissä, Euroopassa nostettaneen vielä kerran 2, ja se, että milloin se elvyttävämpi linja lähtee, niin ehkä jenkit siinäkin on hieman Eurooppaa edellä, niin kuten usein makron käänteissä. Okei, eli Suomi-firmojen nämä niin kuin tulokset oli aika hajanaisia, että siellä oli sekä hyviä suorittajia ja vähän huonompia suorittajia, että semmoista keskivertosuorittajia, niin niitä oli harvassa, mutta oliko sitten ohjeistukset ja tulevaisuuden näkymät, niin oliko ne yhtä niin kuin hajallaan vai oliko siinä yhteneväisempi linja? No joo, kyllä nämä oli myös hajallaan, että toisin kuin vaikka vuosi takaperin, kun noin 9 yhtiötä 10 sanoi, että tulos pysyy samana tai kasvaa todennäköisimmin, niin kyllä nyt niin kuin sitä pessimismiä oli selvästi enemmän, että tokikaan kaikki yhtiöt eivät anna tämmöistä numeerista tai suoraa sanallista arviota, että kasvaako tulos vai laskeeko se, vaan antavat ympäripyöreämättä, niistä on vaikea ennakoida, mutta täysin selviä tulostason laskun arvioita, niin noin 5 yhtiötä suurista yhtiöistä ennakoi, että ei pysty loppuvuonna kuromaan alkuvuoden heikkoa kehitystä umpeen, vaan trendi pikemminkin jatkuu läpi vuoden. Sitten taas toiset 500 yhtiötä arvioivat, että hyvässä skenaariossa saavutettaneen viime vuoden tulostaso, mutta on silti todennäköistä, että jäädään siitä hieman. 10 yhtiötä, lähinnä ne, jotka alkuvuonnakin ovat parantaneet tulostasoa, niin arvioivat, että sama tahti jatkuu ja koko vuosi muodostuisi hyväksi. Toki sijoittajat alkaa katsoa nyt sitten tämän vuoden edetessä myös ensi vuoteen, miten vaikka teollisuusyhtiöiden tilauskannat kehittyy. Että se, että näkymä nyt on koko vuoden osalta vielä hyvä, niin ei tarkoita kurssikehitykselle mitään, koska katse kiinnittyy väistämättä kesän jälkeen jo ensi vuoteen. Ja sitten tosiaan näitä ympäripyöreitä yhtiöitä, niin muutama yksittäinen. Ylipäätään epävarmuustekijöiden listaukset yhtiöiden näkymissä, ne on erittäin monisanaiset, on toimialan muutosta, yhtiön muutosta ja on makrotalouden tilannetta, keskuspankkipolitiikkaa, on sotaa mainittu tai energiamarkkina epävarmuutta ja muuta, että kuten todettua, tällä vuosikymmenellä on kaikenlaisia käänteitä tullut ja tänäkin vuonna jo niin kuin useita käänteitä, niin varmasti kesän aikana pitää varautua siihen, että näkymät tulee muuttumaan, mutta ehkä ennen kaikkea niin kansainvälinen hajautus tuntuu tässä tilanteessa olevan semmoinen, millä sitten sijoittaja oman harkintansa mukaan voi pyrkiä tasaamaan kehitystä, että se on selvää, että yhtiökohtainen hajautus sillä on nyt ollut jo arvoa, koska indeksi on kehittynyt selvästi eri lailla kuin yksittäiset yhtiöt. Harva yhtiö on mennyt indeksin tahtiin tänä vuonna ja maantieteelliset alueet on erkaantunut merkittävästi ja kyllä mä sanoisin näin, että kun Yhdysvalloissa siellähän vältettiin myös eurokriisiä ja tavallaan finanssikriisin jälkeen tämmöinen W-muotoinen taantuma, niin vaikka siellä on nyt ollut jo 5 kvartaalia niin kuin perin heikkoa tuloskehitystä yhtiöillä, keskimäärin jopa laskevaa, niin se voipi olla näin, että siellä keskuspankki alkaa taas elvyttävämmän rahapolitiikan Eurooppaa aiemmin, ja joskus sieltä sitten se osakemarkkinoiden globaali vetokin lähtisi tälläkin kierroksella aiemmin kuin muilla markkinoilla, niin tämä on vaan hihasta ravistettu arvaus, mutta tähän hetkeen niin perusteltu. No nyt kun Q1-tuloskausi on taputeltu, Q2 puksuttaa eteenpäin tässä ja odotellaan seuraavaa Oksaharju Etko-videota, niin millaisia tärppejä tai mitä sä pitäisit silmällä nyt tässä seuraavien kuukausien aikana ennen kuin seuraava video pukkaa ulos? No joo, mä uskon, että nyt kun talousnäkymä on heikentynyt ja ylipäätään yhtiöiden tulevaisuuden näkymä, jos ei ole heikentynyt, niin vähintäänkin epävarmuus siinä on kasvanut, niin monella vakavaraisella yhtiöllä ja yritysjohdolla voi tulla mieleen, että josko tätä kasvunäkymää ylläpidetään tai vauhditetaan yritysostoilla. Ja mehän ollaan nyt nähty viime kuukausien aikana Helsingin pörssissäkin moneen yhtiöön on kohdistunut yleensä ulkomainen yritysostokiinnostus. Ja
tässä media kertoo, että Suomeen on jopa matkustettu liehittelemään suomalaisyhtiöiden hallituksia ja omistajia, että uskon, että tämä voi olla trendi, vaikka korot on nousseet, niin moni yhtiö on vakavarainen ja saa lainaa edelleen järkevillä ehdoilla, niin yritysostoaktiviteetin voi olettaa pysyvän korkealla tasolla. Ehkä en vielä mene visioimaan listautumisaktiviteetin nopeaa piristymistä, mutta sekin piristyy jossain vaiheessa. Sitten toinen näkökulma liittyy niin kuin arvosijoittajan perspektiivistä siihen, että nyt vaikka esimerkkinä pankkisektori, puhutaan pohjoismaisista pankeista, tulosparannus korkokatteen parannuksen kautta yhdistettynä matalina pysyneisiin luottotappioihin niin on johtanut merkittävään tuloskasvuun, mutta samaan aikaan kurssitaso pankkisektorilla on pysynyt flättinä tai jopa laskenut. Ja me nähdään pohjoismaisella pankkisektorilla PE-lukuja luokkaa 8 tai 9. Toki puhutaan koko vuoden ennusteesta, yleensä taaksepäin katsova PE voi olla 10 paikka tai päälle, mutta tavallaan ennustettu PE-luku tälle vuodelle, ennustettu osinkotuotto jopa 10% hipoo niin kuin ensi vuoden keväällä pohjoismaiseen pankkisektoriin, niin arvosijoittaja kohtaa epäsäännöllisin väliajoin tämmöisiä tilanteita. Joskus se muodostuu arvoansaksi, eli ne riskit, joita markkina nyt näkee vaikka velkakattoon liittyen tai globaaliin pankkikriisiin liittyen, niin jos ne räpsähtää silmille, niin eihän nämä ennusteet ja osingot toteudu, vaan kurssi tulee alaspäin ja siellä voi tulla kirje kotiin tai sähköpostiin, että laittakaapa osakeannissa lisää rahaa pankin taseeseen, että kassa kuivui. Mutta sitten taas, jos tämä globaali pankkiturbulenssi rauhoittuu, jenkit saa sisäpolitiikkansa kuntoon, maailmantalouden näkymä edes hieman piristyy, niin se voi olla, että me parin kvartaalin päästä ihmetellään, että miten saattoi olla, että pohjoismainen pankki on alle 10 PE-luvulla ja lähes 10% osinkotuottoennusteella. Tämä on niin kuin jokaisen omaan niin kuin oman tyynyn alle pohteisiin, että onko kaikki realismi aina mukana siinä, miten markkina hinnoittelee yhtiöitä. Se on oikeastaan tämän Q1-tuloskauden summeeraus, että ne sektorit, joissa parasta kasvua oli, niin niihin se suurin epäluottamus kohdistuu nimenomaan toimialan tasolla, mutta meneekö siinä lapsia myös pesuveden mukana? Jää retoriseksi kysymykseksi tähän loppuun. Okei, eli mitä mä nyt tässä niin kuin rivien välistä luen, niin sä näkisit, että tällä hetkellä ehkä enemmän löytyy mahdollisuuksia Helsingin pörssistäkin. No joo, täsmälleen näin, ja kaikki ikävät asiat, mitkä tällekin videolle on puhuttu, niin näähän on markkinoiden tiedossa jo, että jos markkinoiden tehokkuus on edes jollain tasolla, niin näiden kaikkien juttujen pitäisi olla jo pessimistien hinnoittelemana osakekursseissa, että kyllä tässä enemmän on varaa positiiviseen yllätykseen kuin negatiiviseen yllätykseen, mutta kyllä semmoinen tietty pelko niin kuin takalistossa tässä on, koska tällä vuosikymmenellä tosiaan niin melkein joka kvartaali on joku uusi mörkö ilmaantunut ja ehkä se on pysyvä olotila, ettei semmoista seesteistä markkinaa, missä talous kasvaa ja linnut laulaa ja yhtiöt antaa positiivisia varoituksia ja listautujat nousee 10% ekana päivänä, niin ehkä sitä aikaa nyt ei kannata haikaillakaan takaisin, että lähtökohtaisestihan tuotto-odotus on korvausta riskinotosta ja nyt on paljon riskejä, niin eikö se vastinparina pitäisi olla myös korkeampi tuotto-odotus? Näinhän se taitaa olla. Kiitos taas Oksaharju kommenteista ja oliko mä kuulevinani oikein, että sulla olisi taas uutta kirjaa tulossa? Joo, Karo Hämäläisen kanssa ensi viikolla tuodaan uusi gurukirjasarja jatke, nykyajan sijoituskurut ja ensi viikolla tosiaan tiedotamme lisää, vain Nordnetin kautta ennakkomyynti käynnistyy ja käytännössä käsittelemme nykyhetkellä elossa olevia miljardöörisijoittajia ja heidän tapojaan menestyä yli aikojen, eli yleensähän menestyvä sijoittaja, hän ei paina 2 jalalla kaasua silloin, kun kaikki menee hyvin ja talous nousee, vaan tekevät sen irtiottonsa haastavampina aikoina, niin uskomme Karon kanssa, että tämä on niin kuin nenäpäähän tähän markkinatilanteeseen. No niin, hyvä. Saatiin sekin pikku tiiseri ympättyä tähän videoon. Hyvä. Ensi viikolla ilmeisesti tulee tarkemmat speksit vielä ja tiedot tuosta uudesta kirjasta, mutta ei meillä oikeastaan varmaan tässä vaiheessa Oksaharju mitään muuta sen kummempaa katselijoille tarjota. Et kiitetään taas tästä juttutuokiosta ja nähdään sitten Q2 etkoilla. Morjes! Morjes! Eikö se ollut aika napakka? Yllättävän asiallinen. Oli myös yllättävän asiallinen. Eikö nämä ole asiallisia vai? Mieti, kun tätä tekisi ammattilaisessa. Niin, mieti kun tekisi. Näistähän voisi tulla hyviäkin. Just näin.